No, se riippuu siitä, mitä kestävä tehostaminen tulee pitämään sisällään. Mutta siihen liittyy parhaiden peltolohkojen intensiivisempi käyttö ja sitten huonompien peltolohkojen poistaminen intensiivistä viljelykäytöstä joko metsittämällä tai siirtämällä ne ihan vaan olemaan luolan ympäristöä. Sitä on vähän vaikea tässä vaiheessa ennustaa. Jos käy niin, että syrjäpellot poistetaan viljelykäytöstä ja mahdollisesti metsitetään, niin niiden linnusto ei ole kovin monimuotoista, että se ei vaikuta kovin paljon. Mutta taas sitten, jos peltojen käyttöä intensifioidaan niillä parhailla alueilla, jotka on isoja peltolakeuksia, jos se samalla tarkoittaa maankäytön tehostamista suurentamalla peltolohkoja, poistamalla peltojen välisiä piiriojia, niin se kaikki heikentää maatalousympäristön linnuston monimuotoisuutta. Jos optimointiin liittyy tähän kestävään käyttämiseen liittyy myös luonnon monimuotoisuuden huomioon ottaminen, niin luodaan myös sinne hyvää viljelyympäristöä, viljelylohkoja, jotka ehkä liittyvät johonkin saarekkeisiin tai ojanvarsiin, jotka viljelylohkot on vuosittain tai pitempiaikaisesti poissa viljelykäytöstä tai osa viljelykiertoa, niin sellainen taas lisää linnuston monimuotoisuutta. Ja ylipäätään, jos viljelykiertoa pystytään lisäämään, mikä on yksi tavoite tietenkin, niin se jossain määrin edistää linnuston monimuotoisuutta. Varsinkin, jos se sisältää samalla ajatuksen siitä, että on vaihtelevasti kevätkylvöisiä, syyskylvöisiä ja pitempiaikaisia kasvustoja.